Moro kaikille. Jaakko Talvetie ja Jack the Rattler tässä. Päätin kuvata tämän videon tässä ulkona, kun oma asuntoni on täynnä porakoneiden jyrinää. Vuosi sitten oli onneksi hiljaisempaa, kun linnoittaudun tuohon asuntoon ja käsikirjoitin sekä piirsin rikossarjakuvaa koko vuoden ja sama meininki jatkuu edelleen. Tämä mun luomus Fatal Ray sijoittuu San Franciscoon, jossa Ray Lombardo-niminen gangsteri toimii mafian ongelmien ratkaisijana ja tappaa järjestön vaarantaneita omia työntekijöitä. Se, mikä sai mut panostamaan tähän näinkin paljon, on tarina, joka kertoo tästä tyypistä, jolla on helvetin hyvä liksa, joka avaa kaikki elämän herkut, mutta hän ei ole onnellinen. Itse asiassa häntä vituttaa koko ajan, koska elämä ajoi hänet tekemään näitä, ja hän inhoaa sen takia itseänsä. Ja mä kirjoitin tämän tarinan siitä näkökulmasta, että se peilaa gangsterimaailman kautta useiden ihmisten tyytymättömyyttä, vaikka joka puolella olisi kultaa ja kiiltoa. Joku meistä voi olla paskassa duunissa, parisuhteessa tai muuten eksyksissä itsensä kanssa, ilman että on reittiä parempaan. Ja kun mä olin kirjoittanut Ray Lombardon pääongelman, niin sitten kirjoitin hahmon ominaispiirteet, jotka sai aikaan hahmon täynnä ristiriitoja, jotka yrittävät ratkaista kipuiluaan harhauttamalla mieltään pois. Julkaisin näitä jo Amazonissa, jossa mulla oli vain ongelmana se, että mä en saanut siellä julkaista näitä sellaisena kuin alun perin ajattelin. Koska alustalla on omat sääntönsä, niin nyt sitten tässä Mesenaatti-kampanjassa pitää sisällään sellaiset suomenkieliset versiot näistä sarjakuvista. Ja toisin kuin Amazonissa, tässä tulee fyysinen painos, kovakantinen sellainen, koteloitu, että perheen pienimmät ei näe, mitä isi tai äiti lukee. Ja ennen kaikkea tämä on leikkaamaton ja sensuroimaton versio. Lisäksi pistän sisään myös uutta materiaalia, esim. Yhden täysin uuden kohtauksen, jossa kapinoin kunnolla kaikkea tätä sensuuria vastaan. Ja tuon lisäksi arttia, jonka olen piirtänyt vain tätä teosta varten. Nyt teillä on mahdollisuus saada tähän kirjaan oma nimenne painettuna, joka sijoitetaan Made Man galleriaan. Tuon lisäksi jokainen kirja on numeroitu ja allekirjoittaneen nimmaroima. Ja sitten on myöskin bonusosio. Tässä on myöskin tämä Professional-paketin sisältö. Eli äänikirja Operaatio Kiina, jossa Ray ja kumppanit lähtevät levittämään synteettistä huumetta Kiinan markkinoille. Tämä tarina on backstory ja sijoittuu aikaan ennen kuin Raysta tuli mafian failsafe-osaston ongelmien ratkaisija. Toteutin tämän äänikirjana, koska mulle tuli palautetta, että mun pitäisi mennä Hollywoodiin kirjoittamaan elokuvia. No, mulla ei ole suhteita sinne, joten äänikirja tulee olemaan askel siihen suuntaan. Tämä Made Man-paketin versio on muuten samanlainen kuin tuo Professional-paketin Operaatio Kiina. Se on leikkaamaton, sisältäen asioita, jotka joudun sitten siistimään pois tulevista versioista, koska kaikki on nykyään niin tarkkaa. Mutta tuon lisäksi ajattelin laajentaa tätä versiota kiitokseksi teille, jotka valitsitte ostaa mun sarjakuvakirjan. Joten tässä on mukana osuus Tampereen kadut, joka on merkittävä lisäys tuon Kiinan matkan yhteyteen. Siinä Ray ja kumppanit jäävät jumiin Tampereelle ja ottavat yhteen venäläisten vakoojien kanssa. Ei meillä tällä Tampereella sellaista nyt muuten on, mitä tuollaista noin hullua, mutta saanpahan tilaisuuden kirjoittaa näille tutuille huudeille sitten, näille San Franciscon tyypeille jotain erikoista. Nyt sitten vielä kaikille tarinankertojille tiedoksi, että Made Man-paketti sisältää myös Rookie-paketin Tunnista hahmosi e-kirjan, jossa avaan, miten mä käsikirjoitan näitä hahmoja. Tässä ei ole mitään eroa Rookie-pakettiin muuten sillä, että lisäsin sen vain tähän sellaisenaan. Mutta jos sä haluat oikein tosissaan tukea tätä mun tarinankerrontaa, niin on vielä yksi paketti, joka ylittää jopa Made Man-paketin. Doomed Man-paketti sisältää aidon ruumisarkun Fatal Ray-logolla ja sisältää myös koko Made Man-paketin. Jos joku tuon tilaa, niin toimitaan sen perille erittäin mielelläni henkilökohtaisesti, kunhan vain Suomen rajojen sisäpuolella pysytään.
Joten siinä nyt kaikki, mitä mulla on tarjolla. Ja toivottavasti pääsen asettelemaan sun nimeä sarjakuvan Made Man -galleriaan tämän kesän alussa. Se on moro, ja se on itse asiassa missä helvetissä mä nyt oon. Jonnekin saatanan mettässä. No, ei mitään, nähdään, moro.